Anssi, se on kuvataan nyt kerran tätä legenda. Oi vittu, en mä Voitko mä maksaa lattua? joskus elämässä. En oo pulsa. Kerro nyt, ketä kysyt. No vittu, mä oon perustanut vittu Tenavitas Limit lyhennettynä d.w.l.yhtiö saatana vuonna 2004 ja niin tytäryhtiönä kuuluu semmonen vittu posse ku FMA Full Metal Alcoholics. Sitä ei oikein jengi säännä, mut vittu sinä ketä kuvasin on juuri niin niin Jussu, siinä eiku Jussu ku Jappi Perkele, siinä toisena osakkaana. Mä olin vitujappo jätkä, mä oon kertonut tän tarinan lähtenyt. Kun DVL tästä tulee vielä jännää. Mä olin kertonut täs koko vittu historiallisen tarina, pistäkää YouTubeen jostain elon pyrpäkää. Mutta asia korostus muuten tämmöstä, että mä aloitin tän toiminnan. Ja mä muistan sen, et tiiäksä spurgut tykkää nuorista, nuoret tykkää spurguista. No vittu mikä siinä on satana tiiäksä yhtäläisyys? No se satana, että molemmat tykkää takata vitusti. Mua pidetään vittu pultsari satana. Korporaationa, joo, mua pidetään niinku satana. Mikä tää, en mä tiedä, mut... Uusi päätynyt kuukautinen Achtung Baby. Achtung Baby. Jengi dikkaa ku niin... Ja tarvitaan rissaseksi kun nuorista ei pääse ikinä vapautumaan. On hankalia ja on vaikeeta vanhempia ja kaikki muutkin päin vittu menevän. Tiiäksä, on semmosia vanhempia, ketkä ei tiiäksä ymmärrä ryyppämistä sun muuta. Mun vuospäivä vuosikoa se on jengi tiiäksä nuoret. Varsinkin tässä 20 vituksi ja auta. Haluavat tiiäksä ottaa olutta, mut me ei voi kertoa vanhemmille sun muilla. Jos se kertoo tiiäksä sitä vastaan sun muuta. Niin sitä koska DVL-jengi tulee muualle. Se on Tenavitas Limit. Seinä ei tuu vastaan, ei missään mieli. Näin vittu, mä katso kameran päällä, se ei mitään. Mut DVL on sitä varten perustettu ja sitä varten esikasvatettu, koska me tarvitaan vitusti tänne nuoria. Ja me ollaan kasvava yhteisö. Mä oon aloittanut tän systeemin ihan läppäränä. Sitten kun mä hommasin, että täällä on melkein 500 jengiä, mä ajattelin, että mun on pakko rekrytoida tää vitun systeemi ja pistetään sitä ehkä jossain joku oma yhdistysselitys. Seuraavaksi tulee omat teepainot ja kaikki. Ja sit ollaankin kuset housus kuin romanit ja vittu varsinkin kun vittu MC:tä kaikki motorkykleen paikitsit tulee satana ihmisiä. Mitä vittu jengi jätki tuotte? Sit me vasta paskotaakin housuun. Mut mietitään sitä sit seuraavan kerran, mutta niin vedetään ensimmäinen vettä nyt tähän.